voittaa se tänään Viron vastassa. Paljastatko sisäpiirin tietona, että mitä on puhuttu tämän ottelun alla illan pelistä? No ei mitään erikoista ole puhuttu. Että ollaan käyty normaalin tapaan läpi pelaaja pelaata vähän hyökkäyssuuntia ja sitten syötä. Ja tuossa ruoan jälkeen käydään sitten vielä passarin passipeliä läpi. Sitten se rupeekin olemaan peliä vaille valmis. Eli ihan samalla tavalla, kun puhutaan vaikka EM-välierää Espanjaa vastaan? Joo, täysin samalla kaavalla mennään. Mitään ei ole. Eli siinä ei tule mitään tällaista aliarvoinen mahdollisuuttakaan ei ole ilmassa? Ei varmaan ole, eikä saakkaan kyllä olla. Ei Viro missään tapauksessa ole mitään heittopussia. No sanohan, mitkä ne Viron parhaat puolet on, kun te olette videota tutkinut? No, Viro pelaa parhaalla semmoista railakasta hyökkäyspeliä ja samaten syöttöpeliä. Et ehkä semmoinen vastaanotto, ehkä heillä on jonkinnäköinen ongelma, että jos me saadaan syöttö pidettynä hyvää, niin se auttaa meitä. Samoin heidän torjuntapeli ehkä ei ole niin kuin aivan maailmanluokan tasoa. Mutta sitten taas onnistuessaan, niin heillä esimerkiksi yleispelaajako ja hakkuri sikaste pelaa semmoista hälläväliä meininkiä, että jos lähtee kulkemaan, niin varmasti totta vaikeuksia. Ja te olette valmiina vastaamaan haasteeseen varmasti tänään? Kyllä, valmiina on oltava. Miltäs toi halli näytti? Halli on oikein hyvä uudehko ja kaiken puolin pelattava. Ja loppuun pakollinen veikkaus. Kuinka monta pistettä meinaat tehdä tänään? No yhden, jos tekisin, kaikki olisi plussa.